Mä vittu koitan sua vittu Kiinni, mä tuun Ok, mä pelaan vittu täysin. Tuu Sä Heaven. pelaat ihan Sir, vittu täysin. Tuu Heavenin mode. Sir, buddy. Katsotaan. Tapappa se. Katsotaan kuoletko. Katsotaan onko se paska pelaa. Mitä mä en suu? Hyi helvetti, äijä vittu meni kuolee. Me vielä Äijä kämppää CT:llä, tyhmä paska. Sanot sinä. Turpa. Vittu lovi. Niklas, vähän sä oot koiraa. Vähän sinäkin oot Se koiraa. obsessa vikakeilo. Vähän sä oot koiraa. Pidä sä turpas kiinni. Pidä sä turpas kiinni. Saatana, ime vittu paijas munaa. Sulla on 5 tappoa vähemmän kuin mulla Mulla on sen tää faija, kenen mun aipiä. Katot vaan vittu tappoja. Mitä tapoita väliin? No ehkä sitä, että kumpi on pelaa. Mulla on 5 kertaa Shale isompi sitä. ainakin kyrmä kuin sulla. Siitä No mä oon ihan ylpeä. varma, joo. Kivekset Ihan varma, joo. Kiinni. Häneltä pitäis ottaa perseeseen ja syvällä. Vähän näitä sais vettää turpaa. Riipota kun voit tehdä perseeseen. Ihke ihan. Mä oon se lapsi. Shale, pidä turpas kiinni. Niklas, sulla on legit vähemmän tappoja kuin mulla. Säkin Turpa kiinni, pallipit mikä niitä leksä. tapoja Sulla on väliin. legit 16 tappoja ja 31 kuolemaa. Mitä tää paskanen pelaus on? Mä en Mitä sä oikeesti jaksa teet, tätä. Leksa? Laama, mitä sä hoon? Ei vittu sä oot paas. Hyi vittu istu alas. Istu alas. Opettele sanoa S. Ei kolmosluokalla opeteta sanomaan S kun valmista. Hyi vittu hävisitte 2v4. Hyi vittu paska. Sössetä lisää. Mitä sä sit vittu teet? Puhut normaalisti. Sun ääni kuulostaa siitä, että sun vittu kurkus olisi vittu suolakurkku. Kun se sun kurkku on niin vittu suolainen. Vittu V.